Serkkupoikien ensimmäinen kohtaaminen. Miltä se Oliveri nyt tuntuu? Nähdä serkkupoika. Entäs veli? Haastattelu. Hän on tottunut valokuviin, kun velissä koko ajan ottaa niin paljon kuvia. Erilaisia asentoihin laittaa taustakuvia mukaan melissä. Tai kaikenlaisia jalkakuvia. Mutta kivalta, kun näyttää. Liikuttaa päällä. Tässä on serkkupoikien ensimmäinen laulu. Tatuointi. Eikö se Oliver kivasi, kun sä itekin saat tommosen lapsi? Sä vähän vielä odottaa. Susta tulee isä. On äiti lapsi. Niin joo. Sit kun sä saat oman lapsen, kun susta tulee isä.